Morjens. Tänään tehdään siipiä. Tossa olisi kananpojan siipipaloja kilon verran. Ja sitten tehdään noihin siipihin oma kastike. Lähdetään tekemään. Pussillinen siipiä pellilleen. Vähän suolaa. Sitten suihkutetaan vähän öljyä. Vähän sekoitetaan. Sama toistuu. Vähän suolaa. Taas suihkutetaan vähän öljyä, saada öljyn kanssa vähän rapeammaksi. Sitten aletaan vaan levittelemään näitä. Noin. Vähän vielä suolaa pintaan. Uuni pistetään 250, ehkä vähäksi aika vähän enemmän. Tässä meillä on sitten kattila noita kastiketta vaihenteen, tai oikeastaan riisiä vaihenteen. Ja sitten kattila meidän siipisoossia varten. Elikäs. Sitten aletaan tekemään meidän siipisoosia. Siitä lähtee ensimmäiseksi vähän tomaattia. Tomaattimurskaa. Vähän ketsuppia joukkoon. Sitten jos pistäisi levynkin päälle, niin auttaisi aika paljon tähän hommaan. Ja sit pistetään toi riisilevy myös päälle. Ja sit pistetään 1, 2 ja 3 ruokalusikallista öljyä. Ihan vähän suolaa. Omenaviinietikkaa. Pahin tämmöstä mitallista. 1, 2 ja 3. Ihan vähän väkiviinietikkaa. Noin. Sitten vähän sokeria tuomaan vähän makeutta ihan oman maun mukaan. Sitten vähän väkevää sinappia, ei mitään hirveästi. Louisiana kajunia, kanamauste. Otetaan sitä pari ruokalusikallista. Grill mix. Tässä on vähän chiliä ja tuommoista valkosipulia ja vähän pippuria ja tätäkin. 2 ruokalusikallista. Sitten salt pepper karnikkia. Yksi ruokalusikallinen. Sitten vähän habanero,
Tää oli ihan hyvä tää habanero. Sitten vähän jalapeno. Sitten joku about 400-500 grammaa voita. Ihan tota kunnon voita. Sitten annetaan siinä sulaa. Pistetään vähän pienemmälle levyä. Sitten meillä on täällä tota jasmin riisiä. Pistetään vähän tota maissitärkkelystä. Saadaan tästä vähän paksumpaa. Jos tästä tulee hyvää oikeesti, niin mä haluan tekemään aina tälleen näin. En käy ostaa kaupasta ollenkaan mitä siipisoosseja, vaan te itse kehittele oma soossi. Annetaan sen olla siinä. Sitten katsotaan mitä meiltä uunista tulee. No kylläpä on. Siinä menee vielä takaisin. Tällähän alkaa sitten nää meidän kanat tulee valmiin. Eikö se ole hyvän näköistä hei? Dodi! Nyt ois itse tehty hot wings soosia. Vinksit olis valmiit ja riisi olis valmiita ja me ei maisteta riisin kanssa ihan vielä tota, maistetaan nyt ensin sitten vinksien kanssa. Otetaan tosta. Vähän tolleet oikein valuu vinksisoossia. Joo. Nyt muuten voisit sanoa, että on onnistunut toi vinksikastike. Todella hyvä. Joo. Nyt on pakko pistää riiseenkin sit vähän enemmän. Vähän vielä tonne noin. Oho. On kyllä tommonen etikkainen, sopivasti tulinen.
ei ole liikaa tulisuutta. Ihan nappiin meni kyllä. Mulla tänään tunti tuolta eräelämästä, niin kannattaa ehdottomasti hei nyt testata. Varsinkin yksi nyt siellä, ketä on koko ajan kysellyt, että koska mä teen siipikastiketta, niin nyt mä tein. Ja pistäpä kuule testiin. Maistetaan tähän meidän riisiäkin. Et sopi muuten tähänkin hyvin. Joo. Mut ei mitään hei. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Se on moro.